Nyt seuraa historiallinen paljastus liiveistä. Tällainen tarina on keksitty tämän hallituksen toimesta, että maalaismarkkinoilla 2017 on tapahtunut hävinnyt liivit. Liivit on hävinneet markkinoille ja ne on löydetty. Väänänen on ne ottanut huostansa, että jos joku kaipaa liivejä, niin häneltä saa periä. Tässä on nämä liivet. Puetaanpas nämä liivit nyt tälle herralle. Kaikki nyt näkevät, että tässä on keltaliivijengin liivit. Yksi kappale liivejä. Pannaan tälle jääkiekkomiehelle nämä liivit. Että se saa. Ja täällä vielä laitan tämä Serepovitskin jääkiekkoseuran kaulaliina. Tosiaan liivit on löytyneet 2017 markkinoilta seipään nokasta. Ja ne liivit on sanottu kuuluneen minuun. Että minä olin suutuspäissäni niin ne liivit viskannut sinne seipään nokkaan. Ja Väänänen on ottanut ja kysynyt kaikilta, että keltä puuttuu. Ei ole keltään puuttunut liivejä eikä kuka ole halunnut tunnustaa, että hän ne sinne laittoi. Sitten oli päädytty sellaiseen päätelmään, että minä olin ne suutuspäissäni niin viskannut sinne seipään nokkaan. Tällainen tarina on keksitty sinne. Ja tämä herra on ollut se pääideologi siinä asiassa. Tämä herra. Ja kaksi muuta on olleet ideoimassa sitä, että keksitään sellainen tarina, että minä olin ne liivit viskannut seipään nokkaan. Ja ne nyt ovat tässä nykyisessä hallituksessa päättävissä tehtävissä. Että pitää se ihmismiele olla kyllä tosi kieroutunut, kun tällaisen jutun keksi. Ja tässä on nämä toiset liivit. Tässä on toiset liivit. Ei ole olleet minun liivit siellä, mitkä sinne seppään nokka on laitettu. Ja nämä liivit pannaan tälle herralle. Tämä voi seistä pojottunut sen aikaa vaikka päälle. Siinä tämä herra voi pojottua sen aikaa. Kypärä pää. Kypärä vaan pää. Nämä toiset liivit laitetaan tälle. Tämä entinen sihteeri. Tämäkin on. Tämäkin kaveri on niin huonomuistisesti heittäytynä, niin sanoi, että ei hän muista. Ei hän muista mitään. Tämä laitetaan tälle herralle. Nyt se tämäkin näkee, että ei ole liivit hävinneet. Tähän. Hyvästi näkyy. Ja hattu pää. Onkin hieno hattu. Kallellaan kenoittaa.
valittiin lupiin, niin suositteli ja sanoi, että hänellä on erittäin hyvä ideointikyky. On erittäin ideointirikas on tämä herra. Siitä kyllä ei ole nyt epäilystäkään, etteikö tämä olisi idearikas. Hän on tämmöisiä valheita keksinyt, että on mukavassa liivit fiskattu seppaan nokkaan. Ja minä olen ne liivit fiskannut. Kyllä siinä on ihmismielellä kyllä aikamoisia syöväneitä mielessään, kun tämmöistä keksii. Ja nyt voisin sanoa, että kyllä näillekin herroilla on jo uutta tietoa kulukeituna. Ei tarvitse valitella, että ei ole tietoa kulukeituna, että ole edelleen sanojeni takana. Nyt on kulukeituna. Raukkamaisempaa, mutta mennä valehtelemaan niin kuin tämä. Ideavikas. Ja nämä lähetät hyväksyvät sen valehtelun. Ei ole uuttakaan tietoa kulukkeituna, vaikka oli kulukkeituna. Ja sehän tässä on myös, kun jäsenet myös hyväksyvät tällaisen toiminnan. Ei ole liivit, nyt näkee jäsenetkin, että liivit on tallella. En ole viskannut seppaan nokkaan liivejä niin kuin tämä herra on ideoinut ja sitten koko hallitus on se hyväksynyt. Tämä on Gulag-hallitus. Gulag-lupi on tämä. Heidän kuvernöörinsä on Naftali Renke tällä hetkellä. No niin, minä tulin nyt tähän kysymään näiltä hallituksen jäseniltä, että miten minä olen aiheuttamaan markkinoilla häiriötä ja on lupia vahingoittamaan huomattavasti ja nimeä olen käyttänyt hyväksi. Niin nyt sitten vastoin, että miten minä olen käyttänyt. Eläkä tolohota siellä hiljaa. Tässä on paperit, että olet laittanut mulle kirje, että olen huomattavasti vahingoittanut lupia. Ja nimeä käyttänyt väärin. No niin, minä kysyn nyt, alan nyt selvittää tämä asia, eläkä siellä nyt on hiljaa. Tämmöistä peliä on tässä Gulag-lupissa. Ja sinäkin siellä, mikä kansa sanoi, että minun on talutettu markkinapaikalta lupin jäsenten toimesta. Älä kertoa nyt, kuka on taluttamaan. Ja vielä sanoit minulle sähköpostissa, että ei ole muutakaan tietoa kulukkeitumaan. Onko kulukkeitumaan sanoa? Sinä olet nämä paperit saanut minulta ja älä kertoa, onko kulukkeitumaan. Sitä ollaan nyt niin hiljaa, että kun ei sua sannuu suusta. Mä tulin nyt ihan vartavasti kysymään, niin alan kertoa. Onko asia näin, kun minä sanoin, että en ole aiheuttanut häiriöä markkinoilla. Enkä nimi ole käyttänyt hyväksi. Mitenköhän tällä niin lupin nimeä voisi hyväksi käyttää? Ei, kyllä tulee mieleen mitään, että millä lailla voisi hyväksi käyttää. Ja tämäkin. Täällä tämä sitten sanoi, että hän on kaikki paperit hävittänyt, kun on saanut. Semmoista kuin sihteerin toiminta on nykyään, että vaan paperit hävitetään. Ja että pöytäkirjoja väärennetään. Ja sinä vielä kysyn sulta, että onko sovittu yhteisesti, ettei pöytäkirjaa mitään kirjoitetaan? Onko sovittu? Ala virkkoa, onko sovittu, että ei pöytäkirjaa kirjoiteta. Sinäkin vaan sanoit, että olen toiminut hallituksessa ja johon minäkin kuulun.
on hallitus toiminut niin kuin sen kuuluukin toimia, sinä sanoit. Sähköpostissa. Näetkö sinulle sähköposti, että tässä se on, kun sinä sanot, että olen hallituksessa ollut ja hallitus on toiminut niin kuin kuuluukin ja minä olen sen jäsen. Pöytäkirjatko sinä, sekö on niin, että se hallituksen tulee toimia niin, että pöytäkirjatkin väärinnetään. Eikä merkitä pöytäkirjoihin mitään. Niin, ollaan nyt niin hiljoa. Hallitus on toiminut niin kuin sen kuuluukin. Tämmöistä peliä pidetään tässä kulaklubissa, että pöytäkirjoihin ei merkitä mitään. Ja väärennetään pöytäkirjat. Ja rikotaan yhdistyslakiin. Useamme kerran on sinäkin ollut kokouksessa päättämässä, että on yhdistyslakia rikottu. Ja tämä täällä pitää sanoa mulle, että onhan sitä puhuttu. Kyllä on hallituksessa ollut puhetta, tuo ukko sanoo. Ja nämä sanot ei ole puhuttu. Ei löydy pöytäkirjoista mitään. Ei saaneet sanaa suustansa. Otsi, utsi, huja. Tämä on se päähuja. Passo on samankirjassa katso, mitä tarkoittaa huja. Päähuja. Otsi, utsi, huja. Ravaatti vielä kaulassa, herra. Paskaset osut jalassa. Lisät kengät. Solumi on kaulassa. Stop-merkki kädessä. Tämä herättää kummastusta. Stop lukee tuossakin. Ja kulaakki on naamaa löytynyt statuointi, että tietää, mihinkä porukkaan kuuluttaa.